Tervetuloa katsomaan Katselkaa Herran tekoja -ohjelmasarjaa. Näissä ohjelmissa me haluamme katsahtaa Herran ihmeellisiin tekoihin. Herra oli antanut minulle erityisen unen, jossa minulle ilmoitettiin eräs kadun nimi. Ja se oli täysin muista poikkeava nimi ja siksi se oli helppo ymmärtää, että ei ole muita sen vaihtoehtoja kuin mennä sille kadulle. Ja näin me sitten joudutuimme eräälle sellaiselle asualueella, jossa sitten oli erään juutalaisen rabbin talo. Sen oven edessä oli sellainen kynttelikkö, menora, ja sitten me siitä käsitimmekin, että tuo on se rabbin talo. Ja me sitten, Niina sitten kävi kysymässä tuolta rabbin vaimolta, että voisimmeko me mahdollisesti tulla tapaamaan rabbia. Ja vaimo ilmoitti sitten kelloajan, milloin voitaisiin tulla käymään heillä kylässä. No kun tuossa kynttilää jalassa oli yli se korkea se keskimmäinen lamppu rikki, niin tuli ajatus, että mehän voitaisiin hommata uusi polttimo tuohon menoraan ja jotain tuliaista sitten, kun mennään käymään. Ja niin me sitten teimme niin ja hommasimme sen ja sitten jotain muutakin. Ja sitten meitä jännitti, että kuinka meidät otetaan vastaan tuolla rabbin talossa. Ja mitähän he oikein ajattelevat, kun me sinne haluamme tulla juttelemaan heidän kanssaan. Kun me sitten tultiin sinne sisälle, niin meitä vastassa olikin semmoinen nuori rabbi ja hänen vaimonsa ja 2 pientä lasta. Heillä oli 2 pientä tyttöä. No mä sitten ensin kerroin heille, että me uskomme Israelin Jumalaan ja siunaamme Israelia. Ja kerroin myöskin, että kuinka mä hyvin nuorena aloin lukemaan pyhiä kirjoituksia ja raamattua. Siellä halusin oppia tuntemaan paremmin Jumalaa. No, me luettiin sitten myöskin sen päivän synagogan lukuteksti, kun synagogassa on sellainen käytäntö noissa ortodoksi-juutalaisissa synagogissa, että siellä on aina tietty lukukappale, mitä luetaan aina kulloinkin. Ja me päätettiin, että luetaan se sen päivän teksti. Ja siinä luki näin, että ja kun hän kutsui nälänhädän maahan ja kokonaan mursi leivän tuen, oli hän lähettänyt heidän edellänsä miehen, Joosef oli myyty orjaksi. Mä sanoin sitten siinä, että vielä kun Israelin kansa odotti pelastusta, niin pelastus oli jo valmistettu, sillä heidän veljensä oli siellä. Ja Messias on lähetetty. Me verrattiin Joosefia Messiaaseen esikuvana, kuinka Joosef oli siellä pakanoiden keskellä jo valmistanut heille leivän, niin kuin Messias on nytkin pakanoiden keskellä jo valmistanut Israelille pelastuksen. Pakanakansat monet ovat saaneet hänestä kuulla. Ja monet tuntevat pakanakansoissa hänet ja he ovat saaneet. Monet meistä on saanut häneltä vastauksen vanhurskauden nälkäämme ja janomme. No, jatkoin sitten seuraavasta psalmista 106, koska oli ihmeellistä, että mä olin juuri lukenut tuon psalmi 106 just sitä ennen. Ja mä ajattelin, että no aika jännä, että tässä luettiin nyt tämä 105, että no luetaanpa se 106, koska oli just sitä lukenut. Luin seuraavan jakeen. Hän pelasti heidät vihamiehen kädestä ja lunasti heidät vihollisen vallasta. Tämä psalmi 106 kertoo Israelin pelastuksesta Egyptistä. Tuo psalmi kertoo siitä, että kuinka tuo maallisesta ohduudesta pelastuminen ei kauan kansan mielessä pysynyt, vaan pian kansa lankesi taas todellisen vihollisen, eli synnin houkutukseen. Mä sitten sanoin tälle rabille, että todellinen Israelin vihollinen ei ole Egypti eikä mikään muukaan, vaan synti on se todellinen Israelin vihollinen. Ja tuo rabbi oli aivan samaa mieltä, että synti on se todellinen vihollinen, ei mikään kansa. Tuo keskustelutilanne oli tosi lämmin ja rabbi puhui Toorasta ja me puhuttiin Messiasta. Me kerrottiin, että me olemme löytäneet pyhistä kirjoituksesta, tai mitä me ollaan löydetty pyhistä kirjoituksesta. Ja me ollaan ymmärretty, että tulevaisuudessa Israel astuu ihmeelliseen tehtävänsä olemaan vanhurskaudeksi koko maailmalle. Näin on ennustettu. Ja me juutalaiset ja pakanat tarvitsemme toisiamme. Sanoin, että juutalaisilla on pakanoille annettava ja pakanoilla on juutalaisille annettava. Rabbi sanoi, että kyllä asia on juuri näin. Hän oli samaa mieltä. Hän myös uskoi samalla lailla, että tulevaisuudessa Israelilla tulee olemaan erityinen tehtävä Jumalalta kansana.
No kun Rabbi puhuu sitten tästä Tooran merkityksestä, niin Niina sanoi tälle Rabille, että jokainen ihminen kuitenkin etsii ensimmäisenä vastausta tärkeimpään kysymykseen, että kuinka saada syntinsä anteeksi, saada puhdas sydän ja pelastusvarmuus. Ja jatkoin sitten siitä, että tämä hyvä sanoma on juutalaisten levittämänä pakanoille, on vallannut monien sydämet pakanakansoissa, sanoma pelastuksesta. No pojat oli siinä leikkinyt näiden pienten tyttöjen kanssa siinä olohuoneen lattialla ja ihan hiljaa olivat koko tämän meidän aika pitkänkin keskusteluajan, eivät paljon mitään ääntä pitäneet ja pienet tytöt seurasivat siinä poikien leikkiä hiljaa ujosti. Ja lopuksi sitten me kiitettiin toisiamme siitä, että meillä oli vilpitön keskustelu siinä yhdessä ja lopuksi sitten Niina kysyi, että voitaisiko me yhdessä rukoilla. Ja niin me rukoilimme siinä, mutta rukouksemme päätteeksi tämä Rabbi yllättäen sanookin meille, että eräässä unessa Jeesus ilmestyi hänelle. Ja hän kertoi sitten, mitä hän oli kokenut. Ja se oli meistä ihmeellistä. Me iloitsimme siitä, että ihmeellistä. Jumala kutsui meidät tänne ja tämä Rabbi on nähnyt unessa Jeesuksen ilmestyvän hänelle. Mutta sitten hän kertoi myös jotain sellaista, mikä ei ollut kovin hyvä asia. Ja niin sitten me emme siihen kuitenkaan enempää kiinnittäneet huomiota, vaan iloitsimme siitä yhdestä asiasta, että Jeesus oli ilmestynyt hänelle. Niin hän kertoi meille. No, meidän pieni poika Sisu, joka oli koko ajan ollut hiljaa, niin yhtäkkiä hän sanoi sitten englanniksi sieltä, että vihollinen yrittää huijata kaikkia. Ja Rabbikin sitten kysyi, että mitä hän sinä sanoitkaan, ja toistetaan sitten, että vihollinen yrittää huijata kaikkia ihmisiä. Ja niin me koimme, että tuossa unessa häntä oli myös yritetty huijata jollain tavalla. Ja se oli se asia, minkä me jätimme sanomatta, mutta pieni poikamme sen sieltä yllättäen sanoo. Israel valmistetaan aikamoisissa ahjoissa siihen tulevaan tehtäväänsä. Luonnollinen ihminen ajattelee, että ihmisen lujuus on semmoinen sen ahjon tarkoitus, että ihminen tulee lujaksi ja vahvaksi. Ja Israel onkin aika vahva kansa. En mä tiedä mitään vahvempaa kansaa kuin Israel. En tunne tässä maailmassa. Ne on tosi vahvoja ihmisiä ja ovat hyvin päättäväisiä ja voimakkaita ja voimakastahtoisia, kyvykkäitä ja oppineita ja rohkeita. Mä näen sillä tavalla. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että Jumala on tällaista työtä heissä tehnyt, mutta tämä ei ole se kuitenkaan se lopullinen päämäärä, mitä Jumala tekee, vaan sen jälkeen, kun Jumala tekee meistä myöskin vahvoja kestämään, Jumalan täytyy myöskin meidät murskata, että me voitaisiin oikeasti olla Jumalan käytössä. Ja se on se raskas asia, mitä en toivoisi Israelille. Mutta Jumalan täytyy kuitenkin nöyryyttää Israelin kansa, että se voisi ottaa vastaan Messiaan ja nöyrtyä Jumalan edessä todella pieneksi ja vähäiseksi, niin että loppujen lopuksi heidän täytyy ymmärtää, että pakanat löysivät Messiaan. Ja sitten heistä tulee vasta todella hyvä Jumalan käyttökalu, niin kuin meidänkin elämässä. Kun meidät ensin murennettiin, niin sitten vasta meistä tuli oikein nöyriä. Me ei koskaan ajatella olemme toisia suurempia, mutta silti me saamme palvella ihmeellisessä tehtävässä. Ja omasta kokemuksesta me tiedämme tämän, että näin täytyy tapahtua, ja niin Raamattukin sen ilmaisee. Me emme tule nöyryyttämään heitä, ja kiitos Jumalalle, eikä tarvitsekaan, me emme haluakaan todellakaan nöyryyttää ketään, mutta tämä maailman pahuus on sen tekevä. Ja se, joka lähtee sotimaan Israelia vastaan, sotii Jumalaa vastaan, ja sen todella Jumala lopulta nöyryyttää, mutta me rukoillaan Israelin puolesta, että Jumalan tahtoa sen kohdalla siunataan Israelia, ei vain siksi, että me saisimme itse siunauksen, vaan siksi, että Jumalan silmissä on kallista ja rakasta siunata Israelia siihen tulevaan tehtävään, mistä Raamattu meille aivan selvästi puhuu. Israelilla on oleva tulevaisuudessa ihmeellinen osa ja kunnia, mutta se tapahtuu sen kautta, että kansasta tulee Jumalan edessä todella pieni ja nöyrä. Amen. Erässä hengellisessä laulussa, joka tosin on englanninkielinen, mutta
Siinä kerrotaan sellainen kuvaus meistä ikään kuin viimeisellä tuomiolla. Ja kuvaillaan se oikeussali, kuinka me ollaan siinä syytetyn paikalla ja sitten siellä on kaikkivaltias Jumala tuomarin paikalla ja syyttäjä on vihollinen. Mutta sitten siinä laulussa kerrotaan, kuinka vastapäätä on kuitenkin puolustaja, joka ei ole koskaan hävinnyt yhtään tapausta. Hän on Jeesus, Messias, Nasaretista. Raamattuhan sanoo, että meillä on puolustaja Isän tykönä. Mä ajattelen, että tässäkin tilanteessa, kun esimerkiksi Israelia ajattelee tai keskustellaan Israelista tai miten toimitaan Israelia kohtaan ja monia muitakin Herran asioita kohtaan, niin me ollaan jokainen tietyllä tavalla vastuullisia kaikista teoistamme ja jopa ajatuksistamme. Mä ajattelen, että meidän täytyy valita se, että mitä me tehdään. Ja ollaan aikaisemminkin sanottu, että me ollaan vastuussa myöskin siitä, mitä me ei tehty. Jos Herra kehottaa meitä siunaamaan Israelia, niin meidän tulee silloin siunata Israelia. Matteus 10 ja 28 sanoo, että älkää peljätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua, vaan ennemmin peljätkää häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin. Tässä me ollaan todellakin kaikki Jeesuksen armon tarvitsijoina. Jeesus pelastaa meidät, pyyhi meidät puhtaaksi meidän synneistämme. Ja Herra, sä näet ne ajatukset, joissa me ollaan laistettu, joissa me ollaan yritetty päästä helpolla tai yritetty kiertää sun tahtoa. Me pyydetään Jeesus, että sä armahdat meidät ja annat meille anteeksi. On surullista ajatella, että sinä olet surru meidän puolesta, sinä olet kärsinyt meidän puolesta. Mutta kiitos Jeesus, että sä olet ollut valmis kärsimään, kantamaan meidän puolesta meidän syntiemme rangaistuksen. Kiitos sulle. Mua on viime aikoina puhutellut tosi paljon, kuten olette huomannut näistä edellisistä ohjelmista, niin Vanhan testamentin kertomukset siitä leeviläisten valinnasta ja leeviläisten tehtävästä. Se on ollut niin mielenkiintoinen, että olen kiittänyt Herraa todella paljon, että hän on taas avannut Raamattua ja on saanut siitä yksittäisiä asioita. Tuntuu, että tämä on niin iso kirja ja iso kokonaisuus. Yksikin pieni tällainen aihealue sisältää niin paljon rikkautta. Mutta olen ajatellut tätä, kun opetuslapset oli yläsalissa ja sitten Pyhä Henki tuli sinne ja ikään kuin tulisia kieliä tuli heidän päänsä päälle ja Pyhä Henki valtasi heidät, niin ajattelen, että Herra itse on voidellut kaikki opetuslapsensa, kaikki apostolit tällä tavalla tässä uudessa liitossa julistamaan ja toimittamaan tätä pappin tehtävää. Ystävät, olkaa siunattuja ja katselkaa Herran tekoja.